When you play a team of the Swedish national team's caliber, you have to be very patient in your game. They play that defensive system, that soccer-style hockey where they pull back and wait for you to make mistakes. So we have to be very patient in our game. There hasn't been too many goals scored against the Swedish defense lately. Do you think your offense can do something tonight? Well, we're actually one of the highest scoring teams in the tournament, and I guess in comparison to Sweden, they haven't given up many goals, but they also haven't scored many goals. So I have to say I'm not a big fan of the way that they play their hockey with the defensive style all the time. I much prefer the Finnish or the Canadian style, and we're going to have to work hard for our goals. Obviously, they play very defensive, but it's not very attractive hockey. Then going back to the game yesterday, do you think that maybe in the end that might serve as a wake-up call to your team as we go on? Well, I was very impressed with the Finnish team yesterday. They worked hard right until the end. Obviously, we felt we that controlled the game actually dominated most of the hockey game, but they didn't quit fighting, and we got a couple of penalties at the end. Maybe we don't agree with the referee's call, but that happens. And I think our team is determined. We realize that to finish first in this group, we have to beat Sweden. If we aren't able to beat Sweden and Finland plays a great game tonight, we might be sitting on the outside. So we have every reason to play strong today. Thank you, coach. Tässä turnauksessa keskiarvo 92.08. Torjun kannalta on se, että Jonas Bergqvist on nyt tämän ottelun jälkeen kaikkien aikojen eniten maaotteluita pelannut ruotsalaispelaaja. 268 maaottelua, näin hän ohittaa Tuomas Rönnqvistin 267 maaottelun ennätyspyykin tässä ottelussa, kun ottelu lähtee käyntiin. Ja Ruotsi laittaa tähän aloitukseen Jörgen Jönssonin, Jonas Bergqvistin ja Peter Nordströmin. Ja heti tiukka paine siitä aloituskiekosta ottelun. Ensimmäiset hetket lähtevät pyörimään. Alex Dell on ottelun erotuomari, Pavel Halas ja Milan Masik linjatuomareina. Kanada tulee heti, mutta ensimmäinen vaihto myös Ruotsille ja tällä tavalla Bergqvist antaa joukkueelleen aikaa. Häket heti tosi toiminnassa siellä maalinsa takana, hieman huono oli ja huolimaton tämä hänen maalin takaa lähtenyt purkunsa, mutta ottelu on ensimmäisen ottelun 3-2. Sitten Kanada seuraavan ottelun 3-1 ja sen viimeisen ottelun Kanada voitti 2-1, joten tällä tavalla Kanadasta viime vuonna maailman mestari. Ja vielä lähihistoriaa. Naganossa Kanada ja Ruotsi kohtasivat niin, että Kanada voitti maalilla 3-2. Ruotsi johti ensimmäisen erän jälkeen 1-0. Kanada teki 3 maalia toisessa erässä ja Ruotsi yhden vielä kolmannessa, joten niukalla 3-2 voitolla Kanada selvitti sen ottelun. Tasaisia otteluita joukkueiden kesken viime aikoina on nähty, ja kun vielä muistetaan se, että Kanada kapissa tai maailmankapissa 96 Kanada Florin jatkoaika maalilla pudotti Ruotsin jatkosta, niin siinäpä sitä lähihistoria on. Mutta sitä ei paljon tässä ottelussa muistella. Nyt Kanada pyörittää hyvin peliä. Bertuzzi jättää alakertaan Jovanovskille puolustajalle, mutta hänen syöttönsä menee ruotsalaispelaajille. Huusko ei pääse purkamaan ja siinä on ohjaus tulla kohti maalia. Rutschin mailoineen siellä ohjaamassa. Bertuzzi lyö tuollaisella pesäpallolyönnillä kiekon ottelu Ruotsilta kaiken kaikkiaan, ja Valko-Venäjä piti Ruotsia pinteessä, mutta lopulta Sundinin voittomaali aivan kolmannen erä. Kolmea vastaan, mutta rystypuolen veto Dalenin mailasta kilpistyy ruotsalaishyökkäjän, mutta huono Krätönin poikkikentän syöttö tulee suoraan ruotsalaisille näistä. Kim Juuson nostaa sen toiseen päätyyn, mutta apuja ei ole. Yrittää ohi. Takana on Whitney. Whitney, joka on ollut erittäin tehokkaana. Ray Whitneylla on 4 maalia, 2 syöttöä. Antaa hyvän syötön Green. Green ei saa kunnolla kiekkoa itselleen Whitneyn mailasta. Hyvin terhakkaa. Siinä Andy Murray. Ja etualalla mies nimeltään Glenn Hanlon. 79, kun mies nimeltään Wayne Gretzky lähestyy hänen vartioimaansa maalia ja teki maalin sinne pömpeliin. Se oli Wayne Gretzkin ensimmäinen NHL-maali. Ja silloin Glenn Hanlon oli vastustajan maalissa. Historiallinen ja merkittävä virstanpylväs kaiken kaikkiaan jääkiekkoilun historiassa, mutta numero 99 Wayne Gretzky ei tässä turnauksessa ole Kanadan paidassa mukana, kuten oli jo vielä Naganossa. Vaihtoja otetaan siinä sitten 50-vuotias Kent Forsberg ja Tommy Tomt siinä hänen
Kakko. Joukkueet on ja ketjut saatu sinne kuntoon. Aloitukseen Green. Yhdessä Jörgen Jönssonin kanssa. Jönsson voittaa ruotsalaisille aloituksen. Nordström heittäytyy jämpintaan. Niin veto hän pääsi aivan suoraan ja ilman estelyitä pamauttamaan kiekkoon, mutta Salon, Hedensundin, Sundström ja Renberg. Joten ykköskentälliset ovat vastakkain tässä. Ja Felix Potvään huilaa tämän ottelun. Kiekko lipuu vaarallisten Ruotsin maalin edessä, sitten keskialueelle. Joutuu Primoon aika kovan taklauksen kohteeksi, mutta pelaa kuitenkin. Ja vetäisee maalin 1-0. On syöttävinään Sundströmille, mutta Ruotsi tekee 1-0. Johtomaalin Renbergin mailasta 4.40 pelattu ja Ruotsi johtaa ottelua 1-0. Se oli oikeastaan ensimmäinen hyökkäys, jonka ruotsalaiset saivat aikaan. Ja tuo Primoon taklaus kostautui sillä tavalla, että siinä jäi kiekko pelattavaksi ja se jäi ruotsalaisille pelattavaksi. Hyvä Sundinin esityö. Renberg katselee siinä katseellaan toiselle puolelle. On syöttävinään Niklas Sundströmille, mutta vetäisee itseä siitä Hackettin jalkojen suojusten välistä, joten aika huono avaus Jeff Hackettille tähän otteluun. Tämä oli toinen kerta, kun ruotsalaiset tulevat. Ensimmäisen hän torjui ja nyt Mikael Renberg avaus maali 4.40 ajassa. Niin, tämä taas nostaa suomalaisten osakkeita, mikäli peli menee tähän suuntaan ja ruotsalaiset hoitavat Kanadan tässä, niin Suomella on mahdollisuuksia. Kunhan ensin sitten pelataan tuo illan kello 21 Suomen aikaa alkava Valko-Venäjä. Ja hyvin vähissä ovat nämä Kanadalla vaikeuksissa. Kim Jonsson selvittää tilanteen ja jälleen tulee Ruotsi hyvin. Tällä kertaa Husko pääsee laukaisemaan Dalenilta hyvää avaa. Kiekona lähtee keskialueelle, rauhallisesti katselee syöttöpaikkaa, mutta sieltä tulee Semnerin maila väliin. Keskeyttää hieman ja hetkeksi tämän yrityksen. Ja sitten Thornberg, joka on hyvä tuomaan kiekkoa ylös ja hyvä myös laukaisemaan. Kjellberg ottaa aloituksen. Forsberg vastassaan Blake, edellisten kisojen paras puolustaja. Forsberg kiertää. Nyt on tulossa kanadalaisjäähy. Ja Salo luistelee jo veräjänsä suulta pois. Sundin tulee tähän tilanteeseen mukaan. Tulee suoraan vaihtioetiosta ja lyö, mutta pahasti ohi kiekon. Ruotsalaisilla nyt siis 6 kenttäpelaajaa. Kjellbergin veto suoraan Grettonin luistimeen ja niin tulee pelikatko. Ja vielä siinä käy murjomassa kanadalaisista Emerson, ruotsalaispelaaja. Tuttu marssi johdattaa punavalkoasuisen kanadalaisen, joka on Chris Gratton, 2 minuutin jäähyläajassa 6.24 ja Kanadan vaihtoaitiossa Marin askel alkaa olla hyvin lemottavan näköinen. Forsberg tässä näin ja Renberg. Ja näin joudutaan kiertämään Jovanovski. Sundin kiertää saman tien koko maalin. Thornberg käy hakemassa laukaisupaikkaa. Ja aika lähellä on maali jo siinä. Sieltä maalin takaa tulee Forsbergin syöttö, joka on koko puolustuksen. Antaa sitten sinne Forsbergille kiekon jälleen. Thornberg laukaisijan paikalla. Myös Ölund käy hakemassa paikkaa. Leen keskelle. Välissä on Blake rauhallisesti reunukseen. Eikä taida olla paitsi Odaleen. Pystyy sen verran pitämään luistintaan siinä siniviivan päällä. Sitten siellä on pitkä ja ulottuva Corey Cross. Suurta hätää Kanadalla ei nyt näiden jäähyminuuttien aikana ole ollut. Johansson maalin takana, Corey Cross ottaa miehen reunukseen. Sen jälkeen vielä on! Kiekko menee kyllä minusta pömpeliin. Punalampu syttyy, mutta sammuu saman tien ja erotuomari levittää käsiään. Ei ole maali. No niin, tämäpä on hauska katsoa videolta uudelleen, että missä se kiekko kävi. Greenin veto oli tiukka. Osuiko sitten tolppaan, niin siinä harhautui myös maalituomari sytyttämään punalampu, mutta katsotaan varmasti aika tällin käsiinsä. Siihen, että kiekko ei käynyt maalissa, mutta sen sijaan
maalituomari sytytti hetkeksi punalampun. Forsberg, Ölund, Forsberg uudelleen, Sundin olisi siellä, mutta myös Blake välissä, Blake ja Primo välissä. Forsberg saa kiekon syötetyksi Ölundille, sitten Sundinille. Forsberg uudelleen antaa maalille, jossa on Renberg. Sundin vielä 7 sekuntia jäähyä jäljellä, Thunberg Sundinille. Forsberg, hyvä syöttö ja siellä on Renberg tekee toisen maalin. Näin tämä Grattonin hölmöily kostautuu. Ruotsi johtaa ottelua 2-0 ajassa 10.35. Erittäin hyvin tämä ylivoimakentällinen Sundin, Forsberg, Renberg. Renberg piti kiekkoa ja hyvä Foppan Forsbergin syöttö, josta Renberg tekee toisen maalinsa jo ja näin Ruotsi johtaa ottelua 2-0. Mikael Renberg 1-0, 10.35 Mikael Renberg 2-0 ja Ruotsi johtaa ottelua nyt selvin luvuin. Eikä tässä voi sanoa, että Jeff Hackettillä aivan paras päivä toistaiseksi olisi ollut Kanadan maalissa. Mikael Renberg maalintekijänä toisen kerran. Ruotsalaiskatsomossa riemua riittää ja kisamaskotti Bully pitää myös huolen siitä, että yleisöllä on hauskaa ja saman tien ottaa sitten Kanada aika lisän. Ja Andy Murray antaa omalle joukkueelleen uudet manoluvut tähän seuraavaan aloitukseen, joka jälleen on keskeltä. Ja valmennuskaksikko Kent Forsberg, Tommy Tomt voi onnitella itseään. Erinomainen avaus joukkueelta. Hieman siinä niin Marin naama punotti, kun hän piti luentoa näille NHL-tähdille. Keith Primo, Carolinan pelaaja numero 55, iso 55, joka johtaa tätä joukkoa. Ja nyt on tiukka paikka Kanadan joukkueella. Ruotsi johtaa 2-0, kun ensimmäinen erä on ylittänyt puoliväliin. Grossman maalinsataa sitä Rutschin. Rutschin taistelee kiekon kanssa. Jonsson, sitten Hevelid. Hevelid keskelle Jörgen Jönssonille. Jörgen Jönsson on päästä siinä kaksikkain Hackettin kanssa. Ed Jovanovski on kuitenkin tarkkana ja sitten tulee laukaus siniviivan tuntumasta, jonka Jeff Hackett torjuu näin. Eli katko jälleen. Palkottaa aloitusvoiton, sen jälkeen Jonsson jälleen kiekon kanssa jättää sen reunukseen, odottaa Dalenia apuun. Dalen ottaakin kiekon kanadalaisista. Murphy painii hänen kanssaan Dalen jämpintään. Murphy ottaa ja nyt on vaaran paikka tulla siihen Ruotsin maalille, mutta hukka syöttöä, niin tulee Falk. Falk jättää toiseen aaltoon Huuskolle ja Dalen sieltä toiselta puolelta. Sitten Jamner. Se mukana tietysti Mikael Johansson ja Patrick Schellberg, ja hyvin tullaan maalin suulle. Forsberg saa kiekon pääsee laukaisemaan, mutta kääntöluokaus menee hieman ohi Kanadan maalin. Whitney, kiekko keskialueelle. Schellberg on. Mikael Johansson rystypuolelta syöttöyritys Schellbergille. Schellberg saa pidettyä kiekon vielä alueella. Myös Forsberg on, anteeksi, Sundin tullut tähän kentälliseen mukaan. Siinä Huusko ja Falk olisivat kaksisteen tuoneet kiekon suoraviivaisesti kohti Hackettin vartioimaa maalia, mutta tämäkin tuotti laukauksen Ruotsille. Tässä turnauksessa jo nyt sitten 4 vielä itse tämän toisen kiekon itselleen. Sen jälkeen Jelina yrittää tunkea kahden ruotsalaisen puolustajan välistä ottamaan kiekkoa itselleen. Hevelid Jonsson tekee, mutta kulma on sen verran pieni ja hyvin tulee Hackett maaliltaan ulos, ettei siitä pääse ohittamaan kanadalaisvahtia kolmatta kertaa. Bertuzzi ottaa irtokiekon, viereen tulee myös Rutschin. Bertuzzi tuo kiekon aivan sinne maalin suulle, ei pääse kuitenkaan nostamaan siitä laukausta, koska mailaa pidetään aika tiukasti kiinni. Kim Jonsson yhdessä Christer Olssonin kanssa jälleen puolustustöissä. Jonsson saa Bertuzzin
niskaansa sitten Sundin keskialueelle. Ja jälleen Ruotsi tulee hyvin keskialueelle. Tämmönen on mennyt paitsi on siinä vaiheessa. Lehmä siellä pyörii. Peter Forsberg, niin tuttu numero Forsbergille 21. Ja Jörgen Jörgen hänet kiinni. Tässä saa kuitenkin syötetyksi Whitneylle maalin eteen. Whitney ei kiekkoon pääse käsiksi mailallaan. Ja niin Salo torjuu. Vasta hyökkäys heti Ruotsilta. Falk menee. Hyvä hyökkäys. Tuleeko kolmas maali? Dahlén yrittää yksin. Sieltä tulee vielä Hevelidin laukaus perään. Ja Häketillä tiukat paikat. Dahlén päätti ratkaista homman itse, ei antanut Falkille syöttöä. Ja reunuksen kautta pistetään kiekko lipumaan toiseen päähän. James Patrick ampujana. Kanada hakee vaihtoa. Corey Cross antaa sitten puolustukseen Murphy. Jovanovski. Ja hän vetää kiekko maaliin. Näin Kanada tasoittaa, kaventaa ottelun. 2-1, 16.32 pelattu ja tämä siniviivalle tullut syöttö Ed Jovanovskille tuottaa tulosta ja Kanada tekee avausmaalin ajassa 16.32. Ja nythän tämä menee jännäksi. Ed Jovanovski, katsotaan onko yhtään ohjaajaa. Ei ole vaan kyllä sieltä Tommi Salon suojusten välistä kiekkoon livahtaa Ruotsin maaliin ensimmäisen kerran tässä ottelussa. Niin pelinumerot kaventuvat. Ruotsi johtaa maalilla. Suurta maskia siinä Tommi Salon nenän edessä ei ollut, kun Jovanovski pääsee siniviivalta laukaisunsa vetämään. Ja tietysti tämä harmittaa ruotsalaismaalivahtia. Ed Jovanovski, Florida Panthersin pelaaja. Siinä kuitenkin kellistelee Travis Green, Anaheimin pelaaja lähikuvissa. Ed Jovanovskihan on jugoslavialaista sukuperää ja isä pelasi aikanaan Titon aikana ammattilaisena Jugoslavian sarjoissa, joten palloilu verta suvussa on, mutta tie on vienyt sen jälkeen Kanadaan ja Edi Jovanovski nyt tärkeä maali Kanadan lukuun. Tämä jättää Renberille taaksepäin, mutta Sundinin peli ei kyllä oikein tahdo luistaa siihen malliin, jota on odotettu ehkä myöhemmissä peleissä sitten. Välieräpaikka taklauksia, Jörgen Jönsson on tämä taklattu pelaaja ja sieltä rystypuolelta jälleen päästään yrittämään Häketin ohitusta ja niin tulee seuraava jäähy. Erotuomari Alex Dell nostaa kätensä pystyyn sen merkiksi, että edellisestä tilanteesta tulee 2 minuuttia. Glenn Murray, hän rangaistu pelaaja Kanadan joukkueessa, se jää nähtäväksi. Siinä hyvä Nordströmin loppuun asti pelaaminen. No niin, taitaa ollakin niin, että sieltä lähtee ruotsalaispelaaja jäähylle tämän puitomisen jälkeen. Kyllä, Ruotsin jäähy aiti on luukku auki ja Thunberg lähtee 2 minuutin rangaistusta istumaan ajassa 17.51. Huitomisesta tulee Johan Thunbergin 2 minuutin rangaistus. Glenn Murray piti hyvin mielensä kurissa eikä ryhtynyt vastatappeluun ja vastaiskuun. Varmasti Andy Murray antoi tuon Crattonin tyhmän huono syöttö maalin takaa omille. McCabe ottaa sen kuitenkin sen jälkeen. Green, ja se jättää Whitneylle. Whitney menettää, kun vastassa on Hevelid. Selväri myös kentällä. Heveliidiltä toiseen laitaan, jossa McCabe jälleen odottaa kiekkoa itselleen. Pistää aika kovan reunusta pitkin, eikä omia kanadalaisia ole siinä välissä yhtään kappaletta. Green, Whitney. Whitney ottaa Hevelidin aika hyvin pois, yrittää syöttöä maalin eteen. Ei saa sitä, ottaa maalin takana kiekko itselleen. Sen jälkeen Ölundin nosto. Ölund nostaa keskiä. Ja hänet kaadetaan aika rajusti. Siinä 2 ruotsalaispelaajaa on ottamassa Primota, joka tulee täydessä vauhdissa kohti Salovartioimaa maalia. Mutta ei aivan sinne asti pääse, kun siinä on Sundin ja kumppanit vastassa ottamassa tiukasti. Sundin tulee takaa ja 45 sekuntia ensimmäistä erää. Ruotsi johtaa siis 2-1. Seuraatte suoraa lähetystä Hallenstadionista Zürichissä, missä vastakkain ovat Ruotsi ja Kanada. Linden aloitukseen. Ja ruotsalaisista tietysti Sundin. Tärkeä aloitus molemmin puolin. Sundin sen voittaa, pistää aika pahasti sinne maalin eteen. Saloa kohti Blake. Blake lähettää kiekko maalin sulle. Siellä on Jelina vastaanottamassa iskuja ja kiekkoa. Primo ottaa Sundinin, kääntää hänen mailansa sinne reunukseen. Hän ei pääse mailallaan kiekkoon käsiksi. Ja niin kiekko pyörii jälleen reunusta pitkin.
Elikkin otettu tähän tilanteeseen mukaan, ei pysty pitämään turnauksesta. Lopullisesti tähän Kanadan joukkueeseen pääsi mukaan ja on päässyt vielä kentälle. Ölun Bertussi käyvät siinä pientä mielipiteiden vaihtoa keskenään ja mikä se on miesten vaihtaessa mielipiteitä, kun ovat samoja Vancouverin NHL-pelaajia. Ja sitten Forsberg Sundin jälleen aloitukseen yhdessä Kratzen alaspäin, josta Ölund ja tällä kertaa Kim Johnson pääsee lyömään toiseen päin. Häket pysäyttää maalin takana ja nyt ovat viimeiset hetket, pari sekuntia jäähyä jäljellä. Kratzen keskeen Bertussille ja niinpä pääsään Thunberg antamaan syötön suoraan Sundinille. Ja 20 minuuttia on pelattu näin. Ruotsi pystyy alivoimalla pitämään Kanadan tehottomana ja Kent Forsbergin ryhmä lähtee ensimmäisen erän jälkeen 2-1 johtolukemissa tauolle. Tärkeä pelaaja Ruotsille Mikael Renberg, Tampa Bay. 2 maalia ensimmäiseen erään ja sitten Ed Jovanovski, kavennusmaalin tekijä Jelinan syötöstä Kanadalle. 4.40 oli pelattu, kun Renberg vei Ruotsin 1-0 jo. Eniten siellä sillivoi leipää kuluu kilokaupalla. Ruotsalaiset ovat täällä valmistautuneet siihen, että Kanada pöllytetään oikein kunnolla ja Tre Kronor joukkue luistelee juuri tällä hetkellä kentälle. 4 kanadalaista on Tommi Salon maalia. 16-8 aloitusvoitot Ruotsille. Tuossa se tärkeä tilasto, mistä Sakke Pietilä puhui juuri äsken. Kanadalaisilla näyttäisi olevan lievä enemmistö kannattajien joukossa, kun erotuomari Alex Dell on juuri hetken kuluttua pudottamassa aloituskiekon jäähän. Ja näin päästään lukemissa 2-1 Ruotsin johtaessa toiseen erään. Kanadalla Primo, Jelina Linden, kentällinen Jörgen Jönsson, Peter Lundström, Jonas Bergqvist aloituksessa Ruotsin puolelta. Primo tuo jälleen näyttävästi kiekon ylös, mutta tasapaino häneltäkin saadaan hetkeksi irti. Sen jälkeen kiekko katoaa Jörgen Jönssonin veto suoraan Blakea jalkaan ja Blake antaa saman tien tulla mailastaan. Oikein pitämään hetken aikaa kiekkoa ei saa syötetyksi. Jelina on hyvin maalilla. Corey Crow näyttäisi menevän Ruotsin joukkueelle. Kent Forsberg ihmettelee yhtä yllättyneenä kuin kaikki Ruotsin pelaajat, jotka siinä vaiheessa olivat kentällä, että mistä tässä on kysymys, mutta niin vain kahden maalin tekijä Mika Renberg joutuu luismansa ainakin luotetaan. Hyvä laukaus Lähtvalla. Emerson. Linnet kiekon perään. Vastassa on Mattias Ölund. Emerson pysäyttää viivalla ja sitten lähtee Blakein veto ja tiukka veto onkin. 50 sekuntia ruotsalaisjäähyä jäljellä ja ensimmäinen todella kunnon laukaus Kanadan joukkoilta tämän ylivoimapelin aikana. Emerson pysäyttää jälleen hyvin kiekon viivalla. Pääseekö vielä pysäyttämään? Ei, nyt Ruotsi purkaa jääkiekon maailmanmestaruuskisojen puolivälierälohkojen viimeistä ottelusta näillä joukkoilla. Ruotsi käy tiukkaa taistelua. Ed Jovanovskin lyönti päätyyn menee reunuksesta yli verkkoihin, sivuverkkoihin ja jälleen pelikatkoa sinne laukaisupaikkaan. Aloitus viedään. Mikrofonin vanha maalivahti Mike Johnston, toinen apuvalmentaja, jonka haastattelun kuulimme ensimmäisellä erätauolla, ja Andy Murray, joukkueen ykkösvalmentaja. Siinä 3 kalun keskialueelle. Tiukasti otetaan Bratton. Ei saa syöttö aivan itselleen. Emerson sitä hänelle tarjosi, mutta Kraton missä se tilanteen. Huusko jättää taas. Käy niin, että yksi tällainen kosketus mailaan, niin Primoon tasapaino on hukassa. Tällä kertaa mailaan nosti Hans Jonsson. Mutta nyt pyörii Kanadan peli aika hyvin. Ja siinä ei vähän aikaan Salo tiedä, missä kiekko on. Se pyörähtää sinne maalin kattoon. Primo ottaa sen vielä maalin takaa uudelleen. Ei saa syötetyksi valkopaitaiselle Kanadan pelaajalle. Ja Tommi Salo pelastuu tästä. Samoin Ruotsin joukkue. Linden pyörähtää oikeastaan väärään suuntaan. Hänellä olisi ollut tilaa mennä kohti Ruotsin maalia, mutta pyörähtää sinne, missä ruuhka on, ja tekeekin sinne ruuhkan, kun ottelun toista erää on pelattu. On myös tärkeää, tuon kuljetuksen päätteeksi on jäänyt tekemättä, ja ruotsalaiset ovat päässeet riistämään kiekon. Hyvin päästään aloituksesta vauhtiin.
Nordström lähtee takana, olisi Bergqvist Nordströmiltä. Heikko laukaus, koska siinä on kaksi kanadalaispelaajaa hänen mailassaan kiinni. Ja Häket ottaa kiekon itselleen, eikä erotuomari Delil Jönsson yhdessä Travis Greenin kanssa. Jörgen Jönsson voittaa aloituksen, mutta Whitney vie kiekon. Nyt tullaan 3-2 vastaan. Hyvä kanadalaishyökkäys on tulossa, mutta sieltä ehtii myös Bergqvist puolustuksen avuksi. Whitney veto maalin suulle. Salo ei hetken aikaa tiedä, missä kiekko on. Se Green ovat yhdessä Whitneyn kanssa tässä kentällisessä. Ruotsalaiset korjaavat kiekon. Omaa osoitetta Kanadan syöttöihin ei löydy. Bergqvist katselee. Sen Häke torjuu suojuksellaan ja sieltä tulee vielä Thunbergin laukaus. Siihen perään jatkoksi menee. Kuistelee vaihtoaitioon ja siellä haetaan uutta miestä kentälle. Nordström, Sundin. Sundin poikittaisi syötä toiselle puolelle. Sitten Sundinille kiekko takaisin Ölundin mailasta. Ja kanadalainen oikeaan paikkaan, minne miehen sijaa kuuluukin. Katseli hetken aikaa siinä kameramiehen työskentelyä hieman pyörryksissä. Renberg, hyvä poikittaissyötö Ölundille, Ölund aikailee. Siinä oli se laukaisun paikka ollut Ölundilla ehdottomasti. Ja tämä ylivoimakentällinen, jossa Forsberg, Renberg edellisen kerran onnistui. Forsberg tulee ja antaa Ölundille kiekon, mutta aivan taaksepäin kiekkoa syöttämään poikittaissyötöillä kanadalaiset pääsivät väliin mukaan. Kiekko jäi Ölund olisi siellä viivalla, mutta tällä kertaa Forsbergin syöttö menee suoraan Häketille. Sundin saa sen vielä. Maalin takana jälleen Forsberg. Kuusko on myös tässä mukana nyt. Renberg on otettu kentältä pois. Mukana myös, mutta Ölund laukaisee itse kohti maalia ja se menee parikymmentä. Thunbergin ranteessa tai kädessä on joku vika nyt, jota siellä yritetään saada kuntoon. Siinä tämä Forsbergin hieno syöttö jälleen Renbergille. Kanadalla on vielä kestettävää ja 8 sekuntia Ruotsilla ylivoimapeliä jäljellä. Suomen kannalta olisi tietysti hyvä, jos Ruotsi vielä tässä pystyisi maalintekoon ja pääsisi tällä tavalla jälleen 2 maalin etumatkaan. Tekon perään päästyään rangaistujen penkiltä kentälle mukaan kiekko Salon hanskaan. Tässä edessä 1-0 johtoon, joten Venäjän kivinen tie tässä puolivälierä lohkossa alkaa olla kohta myös pistettä vaille. Sitten tulee purkuketju. Ja Blake tekee hartiavoimin töitä saadakseen kiekon omilleen, mutta sieltä pääsee Nordström vetäisemään ja vetäisiikin hyvin, vaikka onkin kaatumassa eteenpäin. Laukaus lähtee napakasti. 3 ruotsalaispelaajaa vastassa ja siitä muurista ei Rutschinkaan pääse läpi. Maalin päällä Chelberin iskusta. Forsberg pääsee katkaisemaan tämän syötön. Forsberg ennakoi, minnekä kiekko on tulossa. Micke Johansson ja Chelberg taistelevat. Forsberg tulee myös hätiin, saa itselleen irtokiekon, mutta yhtään puolustajaa ei ole vapaana, jolle voisi kiekon antaa. Sitten Forsberg kiertää keskialueelle, yrittää sieltä laukaisua ja pääseekin laukaisemaan. Häke torjuu puolittain Johanssonilla kiekko, se on luistimessa, jonka sitten kanadalaispelaaja saa. Murray, Glenn Murray, jättää taaksepäin Bertussille. Bertussi, Ölund ottaa hänet tiukasti yhdellä kädellä. Bertussi tuo kiekon maalin sulle, pääsee kääntämään maalin takaa, mutta olevat Todd Bertussi. Hänellä on pikku kouruudet koko ajan mielessä. Pituuttaan 191 senttiä, painoa 107, vaan kuntoon. Sundin Primoa aloituksessa. Sundinin takana sekä Renberg että ohittaa. Falk ja Dahlén rynnistävät kiekon ruotsalaisille. Kuusko kiekon perään, antaa sen takaisin Dahlénille. Hevelin ei pysäytä kiekkoa, vaan jättää sen pelattavaksi. Kim Jonsson antaa taakse Dahlénille. Dahlén ei pysty pistämään kiekkoa keskialueen puolelle ja Tommi Salokin kauhoo ohi. Pysähtyy ennen
siniviivan ylitystä ja Murphy pääsee laukaisemaan kohdalla tiukkaa. Kiekon hallintaa Nordström kaatuu omia aikojaan, on juuri syöttämässä Bergqvistille maalin suulle. Sitten tulee laukaus ja siellä Bergqvist pistää juhlamaalin maalin ylänurkkaan. Tänään 268. maaotteluaan kaikkien aikojen ruotsalaismaaotteluennätystä tekevä Jonas Bergqvist on oikeaan aikaan oikealla paikalla ja pistää laatan yläpesään tästä hyvästä syötöstä, joka tulee Jörgen Jönssonilta. Hyvää työtä tekevät molemmat ketjukaverit, sekä Nordström että Jörgen Jönsson, ja Bergqvist pääsee vetäisemään siitä oikein komeasti ylänurkkaan. Ruotsi johtaa 3-1. Ja jälleen suomalaisille lisää mahdollisuuksia. Ruotsi siirtyy taas kahden maalin johtoon. 33-17 kokonaisaikaa pelattu, kun Jonas Bergqvist vie Ruotsin kahden maalin johtoon. Ja Kanadan tehtävä vaikeutuu entistä enemmän. Ja suomalaisille jälleen lisää mahdollisuuksia, mutta tietysti kantona kaskessa vielä illan pelissä Valko-Venäjä. Ruotsin. Ja nyt tulee Blake. Ja Blake vetää se verkkoihin, anteeksi Bertussiin, ja sitä ennen oli jo tilanne paitsi. Kiekon sen sijaan Linden on maalin suulla sen verran tasapainosta pois, ettei kiekkoa saa. Blake lähettää kiekon maalille ja siellä on ohjaamassa Primo. On jäällä. Emerson Zamm-Nordström poikittain Hevelidille. Hevelid ja Sundin olisivat olleet hyvässä paikassa, mutta liian pitkälle reunukseen asti laitaan asti kiekko menee. Ja nyt pääsee sitten Zamner vauhtiin. Zamner ja hänen vetonsa, mutta maalista ohi. Hyvin tulee Salo vastaan. Sen jälkeen vetää vielä Gratton toittoa, mutta McCabe heittäytyy syötön eteen, kun Renberg on juuri saamassa kiekkoa. McCabe teki kyllä siinä oivan ratkaisun ja uhrautuvasti pelasti Kanadan tämän hyökkäysaallon päätteeksi. Kiekko Whitneylla maalin takana. Whitney antaa Greenille. Green laukaisee hieman huolimattomasti, ei oikein osu kiekkoon. Pistää taas Whitney. Ja Green, sama kuvio on toistumassa. Sundin pääsee kiekkoon käsiksi, nostaa sen keskelle. Green pyörittää. Ei pysty pitämään kahden ruotsalaisen ammattilaispelaajan Sundinin ja Renbergin ulos. Viimeiset hetket kohta käsillä kannustaa Kanadaa pitämään tämä peli jollakin tavalla tasoissa, sillä Ruotsi on kertaa Jonas Jörgen Jönssonin mailla välissä. Jörgen Jönsson laukaisee. Blake vastassa. Nordström kiekon kanssa. Ja siellä on maali. Hyvin antaa Nordström Kjellbergille maalin takaa kiekon. Ja kun siinä Kanadan puolustajat unohtuvat leipomaan ruotsalaispelaajia, niin tällä tavalla päästään tekemään jälleen maali. Kjellberg syöttää ja Nordström tekee maalin. Kolmen maalin johto, ja tässä oli kyllä helppo työ. Maalinteko on hyvä syöttö jälleen maalin takaa ja siellä heilahtaa. Häketillä ei ole mitään mahdollisuuksia tähän vapauttavaan syöttöön, joka maalin takaa tulee. Siinä Jörgen Jönsson ja Blake käyvät omaa painiaan, kun Kjellberg tekee Ruotsin neljännen maalin. Peter Nordström kaivoi kiekon päädyssä, antoi sen Patrick Kjellbergille ja näin Ruotsi johtaa 4-1. Nyt on kyllä suomalaisten asetelmat hyvät tulevaa Valko-Venäjä-ottelua varten. Ruotsi on karkaamassa tässä toisen erän lopulla Kanadalta nyt tavoittamattomiin. Kaksi ensimmäistä maalia Mikael Renbergin nimiin, sitten Bergqvist ja Kjellberg maalintekijöinä. Jovanovski ainoa kanadalaismaali. Muistetaan, että Turun alkulohkossa viime vuoden maailmanmestaruuskisoissa Ruotsi voitti Kanadan puhtaasti 7-2, mutta sitten niissä ratkaisupeleissähän Gratton, Johansson, Kjellberg tulee jälleen. Ja tulee maalin suulle ja työntää sinne maaliin
sekä Kiekon että Salon erotuomari näyttää, ettei tästä maalia tule. Ja hyvä oli tämä Steve Ruchinin läpitulo. Siinä yksi ruotsalainen kaatui ennen aikojaan ja vielä vastassa oleva Ölundkin taipuu sen verran, että Ruchin pääsee maalille asti, mutta erotuomari näyttää, että torjunta on jo tapahtunut. Ja kun Ruchin työntää mailoillaan ja mailoineen ja vartalopainolla Salon sinne maalin perukoille, niin sehän on tietysti virhe, josta erotuomari oli jo ottelun puhaltanut poikki. Näin Ruotsi selviytyy tästä tilanteesta. Ruchinin hyvä ylöstuonti. Salo kestää 18.36. 1.24 jäljellä toista erää ja Ruotsilla turvallisen tuntuinen 3-maalin johto Kanadaa vastaan. Aika myllerryksen Kanada saa pistää päälle, mikäli aikoo vielä pisteen Ruotsilta tässä ottelussa ottaa, mutta eihän sekään mahdotonta tietenkään ole. Jovanovski, Kanadan ainokaisen maalintekijä. Siellä käydään aika painia Ruotsin maalin suulla. Siellä Bertussi punnertaa Ölundin ja Salon jälleen maaliin. Bertussi jälleen kerran pahan teossa. Ölund käy kysymässä, että onko tämä aivan sallittua erotuomarin mielestä. No kyllähän siinä Ölundkin Bertussia hyvin pitää aisoissa, antaa mailan puhua oikein kunnolla. Ja sitten Bertussi pääsee kääntämään Ölundilta tasapainon pois. Se kääntää hänet suoraan tai punnertaa tuohon pystytolppaan ja siitä menee myös Salo omaan maaliin. Pelikatko jälleen. Vajaa 20 sekuntia ehdittiin pelata. Sen verran taktisen kömmähdyksen Bertussi siinä teki, että aloitus tuodaan keskialueelle, kun mies kävi painia kahden ruotsalaispelaajan kanssa. Maali alkoi ole. Jörgen Jönsson voittaa aloituksen. Nordström, edellisen maalin syöttäjä, ottaa kiekon. 25 sekuntia peliaikaa toisessa erässä jäljellä. Häket hetkeksi kiekkoon kiinni, sitten Murphy. Murphy keskialueelle katselee, että siellä on hyvin hakemassa paikkaa Ray Whitney, mutta siitä olisi tullut ensinnäkin keskiviivan paitsio. Ja tästä tulee pitkä kiekko, joten aloitus viedään aina Kanadan pelipäätyyn asti. 15 sekuntia toista erää jäljellä. Ja Ruotsi siirtyy turvallisen tuntuisen johdon turvin toiselle erätauolle pukukoppiin. Mitkä ovat Andy Murrayn lääkkeet joukkueelleen tämän toisen erän jälkeen? Ensimmäisen erän lopussa joukkue pystyy Jovanovskin maalilla nousemaan maalinpäähän Ruotsin tehtyä ensi erään 2 maalia, mutta nyt toisessa erässä Kanada ei vielä ole tehnyt yhtään maalia ja Ruotsi jälleen 2 maalia, joten Ruotsi on karkaamassa. Ja se on tietysti hyvä Suomelle ajatellen kello 21 alkavaa Valko-Venäjä-peliä, jossa ainoa mahdollisuus tietysti Suomelle oli se, että Ruotsi pystyy Kanadan voittamaan jatkopelejä ajatellen välieräpaikkaa. 20 minuuttia on pelattu tätäkin erää ja Ruotsi johtaa 3 maalilla 4-1. Toisen erän tapahtumat 33-17 oli pelattu, kun Jönsson ja Nordström syöttivät Bergqvistille maalintekopaikan ja hän pisti siitä aika keskeltä. Tarkasti Kanadan maaliin ajassa 37-22 ja näin Ruotsi johtaa ottelua 4-1. Maalintekijät, 2 ensimmäistä, Renberg, sitten Bergqvist ja Kjellberg ja Jovanovski ensimmäisen erän 16 minuutilla kavennusmaali. Mutta se ei varmasti Andy Murrayn joukkuetta paljon lohduta. Se on 3 maalin tappio asemassa Ruotsia vastaan. Mutta Kanadalla tietysti on 3 pistettä jo plakkarissa aikaisemmista peleistä ja siksipä Suomenkin tie vielä. On mielenkiintoista nähdä, millä taktiikalla Kanadan joukkue tähän 3. erään lähtee. Kyllä siellä varmasti kynät ovat suihkineet ja laskukoneet käyneet, millä tavalla Kanada mahdollisuutensa vielä säilyttää. Ja tietysti varmin tae on se, että se nousee vielä tasapeliin Ruotsin kanssa. 3 maalia Kanadalla kurottavana, mutta Ruotsi on kyllä osoittanut jälleen taktisen kypsyytensä ja erittäin oivan pelin, jolla se vastustajia tässä turnauksessa on kukistanut. Kaikki aikaisemmat vastustajat Ruotsi on kammennut nurin ja on kaatamassa myös nyt Kanadan joukkuetta, joten toistaiseksi tappiottomalla pelillä Ruotsi on edennyt
tässä turnauksessa ja etenee kovaa kyytiä kohti mitalipelejä. Välieräpaikka Ruotsilla jo ennen tätä ottelua oli selvä, se oli kahminut 4 pistettä, eli 2 voittoa aikaisemmista peleistään puolivälierälohkossa, eli ensin voitto Suomesta 1-0 Ölundin maalilla ja sitten eilen Valko-Venäjä voitto 2-1 ja maalintekijöinä silloin Peter Forsberg ja Mats Sundin voittomaalin tekijä. Siinä välissähän Oleg Romanov oli tasoittanut pelin 1-1, mutta Sundin pisti sitten Oleg Romanovin nippuun oman maalinsa suulla ja teki maalin 2-1 voittomaalin Ruotsille. Andre Messin on varmasti tänä iltana Valko-Venäjän maalissa, kun joukkue luistelee Suomea vastaan tämä IHL:ssä Detroitissa pelaava maalivahti. Hänen torjuntaprosenttinsa turnauksessa on 89-81, joten ei mikään huippu tietenkään turnauksessa, mutta taitohan se vaatii tietysti hyökkääjiltäkin. Kanadan ja Ruotsin välisen ottelun 3. erä lähtee käyntiin. Kiekko nopeasti sinne Ruotsin hyökkäysalueelle. Jönsson ja tämä Tomtin mainitsema kentällinen, jolla peli kulkee juuri nyt kaukalossa tosi toimissa, eli Jörgen Jönsson, Peter Nordström, Jonas Bergqvist. Ja avustajana siellä oli sitten Kjellberg, joka teki tämän 4. Ruotsin maalin. Blake ottaa Nordströmin kiekosta, mutta kaatuu siinä samalla itsekin. Hyvin Thunberg pitää kiekko vielä hyökkäysalueella, pistää sen päätyyn, jossa sen ottaa Nordström. Nordström hakee syöttöpaikkaa maalin eteen. Blake joutuu nostamaan ruotsalaispelaajan Bergqvistin seinälle jälleen saadakseen kiekon itselleen. Jelina tuo sen keskialueelle, sitten Ruotsin kenttäpäähän. 2-1 toisen erän jälkeen. Joten joka tapauksessa tämän lohkon, joka on E-lohko, missä Ruotsi, Kanada, Suomi ja Valko-Venäjä pelaavat, tämän lohkon kakkonen tulee kohtaamaan F-lohkon ykkösen, joka näillä näkymin on Tšekki. Whitneyn nosto maalin suulle, Tommi Salovain pelaajalle. Siinä on Jonsson tehdä kohtalokkaan virheen. Green pääsee syöttämään Whitneylle maalin eteen, mutta Tommi Salo torjuu jälleen. Travis Green, Anaheimin pelaaja, lähettää viuhuvan laukauksen, johon Whitney pääsee väliin, mutta Tommi Salo nappaa kiekon itselleen. 1.5 minuuttia pelattu 3. erää ja Ruotsin johto pitää 3 maalina. Kanadan 3. viittia, jossa ovat Jamner, Gratton ja Emerson. Kentällä Gratton yhdistyy aloitukseen, ellei sitten Mai ole näitä kenttäkoostumuksia, tai lähinnä Johnston ja Hanlon muuttaneet jollakin tavalla. Jovanovski yhdessä Murphyn kanssa puolustajana, Gratton yhdistyy aloitukseen ja vastaansa hän saa Falkin, Falk Dalén huusko Ruotsin ketjuna, Jovanovski suoraan ruotsalaisluistimeen kiekko, Falk lähtee vauhtiin, huusko on reunalla mukana, Dalén tulee mukaan, mutta ei saa tätä kakkosyöttöä, jonka Falk kyllä hyvin ovella. Kanadan katsomon osassa on edelleenkin iloisia ilmeitä siitäkin huolimatta, että Kanada on nyt listittu aika ahdinkoon tässä turnauksessa. Toki Suomikin on siinä melkein samassa liian. Maalin, Gratton saa maalin takana uudelleen kiekon ja antaa sen hyvin Jamnerille. Jamner sitten yrittää Emersonille kiekkoa, hukkaa Muskolle. Anteeksi, Johanssonille. Johansson on tullut yhdessä Forsbergin ja Kjellbergin kanssa kentälle nyt tosi toimiin. Joo, takaiskua tulee, mutta meidän kannaltamme olisi tärkeää, että Ruotsi pystyisi vielä pöllyttämään vaikka muutama maalin Kanadan verkkoon. Juhan aikaan on jo Jelina ja Linden hankkineet kiekon uudelleen Kanadan joukkueelle. Primo käy ankara painia. Sen jälkeen Patrickin veto sinne maalin sulle, jonne tulee myös Primo. Samoin tulee Jelina, Linden. Linden kiekon kanssa hyvä syöttö poikittain, johon Nordström pääsee mailoineen väliin. Kanada ei saa kiekkoa millään Salon nenän eteen, eikä ainakaan laukaisupaikkaa aikaan. Hyvin pitää Ruotsin puolustusta puolustuksesta lähtien, mutta
hiukan karkasi kiekko Whitneyn mailalla vasta siniviivan kohdalla, mutta hän olisi päässyt, jos olisi otteen saanut, aivan yksin kohti Saloa. Ja siinä lähtee Häkätiltä mailakin kädestä, kun torjunta onnistus on sen verran kova ja mies katselee, että miten se sillä tavalla irtosi. Torjuu kuitenkin ja pelikatko kun 4.21. Green, Whitney, Dasee. Ja Green vaihdetaan aloituksesta Whitneyin. Sundin, Sundström, Renberg, kanadalaisten hyökkäys. Hyvin saa Whitney annettua Greenille. Green ei kiekkoa mukaansa saa. Kiekko pysähtyy siniviivalle. Dasee hakee kiekon Kanadan joukkueelle. Mäkäsi ensimmäistä erää. Hän Ruotsi tuli hyvin. Jäädytti Kanadan pelin ja kontrolloidusti toi kiekkoa ylös. Kanadan voitto. Jovanovski ampuu jälleen kohti maalia. Pääsee laukaisemaan. Bertussi tulee maalin takaan. Taas siihen maalin eteen suoraan Dalenin mailaan. Kaksi omaakin pelaajaa olisi ollut siinä, mutta hukkaa menee. Falk. Falk siniviivalle odottavalle ruotsalaiselle. Puolustajalle siitä suoraan Salon maskiin. Kiekko kimpuaa siitä. Jelina pääsee jatkamaan, kun Patrick ampuu, mutta nyt tulee Ruotsi hyvin. Ja laukaus viuhuu hiukan yli Häketin vartioiman maan. Käykseen Forsberg kääntää ja siellä on! Jörgen Jönsson tekee Ruotsin viidennen maalin. Näin Kanadan maaliero supistuu, se on nyt 0. Yksi takaisku maali jälleen, joten Kanadalla on 10 tehtyä maalia ja 10 päästettyä maalia. Ja kun Suomen maaliero oli -1, niin nyt ollaan jälleen lähempänä Kanadaa. Kanada ei varmasti missään nimessä enää 4 maalin takaa jo asemassa pysty nousemaan Ruotsin kanssa tasoihin. Näin Suomen asema jälleen helpottuu. Mutta kaikki on omissa käsissä ja Valko-Venäjä on voitettava. Nyt riittää 2 maalin voitto Valko-Venäjästä. Jörgen Jönsson punertaa Häketin suojuksien alta kiekon maaliin 5-1 lukemat taululla. Mutta vielä tehdään pieni videotarkastus ja katsotaan, ettei siinä syyllistytty mihinkään vilppiin maalialueella. Maaliin kiekko joka tapauksessa meni. Ja kyllä maali hyväksytään, ei siinä sen kummempaa selittelyä ole. Alex Dell on puhelunsa yläkertaan tänne selostamomme viereen. Videoero tuomarille suorittanut. Ja ratkaisu siellä on, että tämä on maali. Erinomainen oli Peter Forsbergin esityö tähän maaliin. Hän toi sen kylmän viileästi maalille. Jätti sitten Jörgen Jönssonille ja Jörgen Jönsson tunki väen väkisin mustan limpun jälleen Kanadan maaliin. Ruotsi johtaa 5-1 ja ottaa ilman muuta tässä pinnat ja etenee edelleenkin ilman tappiota tässä turnauksessa kohti. Oli syntyaika Ruotsin viidennelle maalille. Jörgen Jönsson maalintekijänä ja Foppan Forsberg syöttäjänä siinä maalintekijä Jörgen Jönsson aloituksessa. Kälkärin varauksia. Tällä kertaa toisen Färjestadin miehen Peter Nordströmin veto kohti maalia ja Häket torjuu. Hyvä laukaus on myös sen Olsson. Tavoittelee Sundinia edelleen. Ruotsin pitää Sundinin irti kiekosta ja sitten käy kaksi uutta pelaajaa, Jovanovski ja ruotsalaispelaajista Nordström kiekon kimppuun. Jovanovski sen voittaa hetkeksi Kanadan joukkueelle, sitten Nordströmiltä syöttö Sundinille, tämä antaa takaisin, kiekko päätyy, mailoinen pääsee väliin Murphy. Punnertaa kiekon ruotsalaispelaajille, Renberg toiselle puolelle Nordströmille, Sundin lähtee vauhtiin, Nordström tulee rauhallisesti alueelle ja erilaisia ilmeitä kahdesta eri kannattajaleiristä. Ensin ruokaa vähemmän maaleja, niin sekin Kanadaa edesauttaa, mutta Kanadan jatko on
Häkkietin torjunta. Ja Primo pääsee vielä paluukiekkoon, koska Salon hanskasta kiekko pomppaa suoraan Primoon nenän eteen. Tämä yllättyy sen verran, ettei kiekkoon pääse käsiksi. Ja tulee jälleen ruotsalaisaalto. Schelberi pääsee laukaisemaan Johansson maalin suulla. Paluukiekko ei tule hänelle. Häket torjuu hyvin tämän tilanteen. Ja nyt tulee Mikael Johansson uudelleen. Schelberi ja Forsberg paikalla. Forsberg tuo kiekko antaa näyttävästi jälleen Mikael Johanssonille. Kyllä Forsbergilla kynä käy erinomaisesti. Hänen mailatekniikkansa on hyvä. Ja nyt Schelberin syöttö. Ja siellä on! Forsberg tekee kuudennen maalin. Ja nyt Kanada on lukemissa maalieronsa kanssa miinus yhdessä, eli samassa missä Suomi. Eli Suomelle riittää nyt maalin voitto Valko-Venäjästä ja Suomi on välierä pelissä mukana. Ja kyllä tämä nyt tekee todella mannaa Suomen leijonajoukkueelle, jos Ruotsi pystyy pöllyttämään Kanadaa tällä tavalla. Jotenkin halutonta on ensimmäisen 5 minuutin jälkeen ollut kolmannessa erässä Kanadan asennoituminen peliin. Ruotsi pääsee punnertamaan näitä maaleja ja hyvin vapaasti koko ajan ruotsalaispelaaja pääsee siihen puolustuksen ja Häketin nenän eteen häärimään kiekon kanssa. Ja kun juuri kehuin Forsbergin mailataituruutta, niin kyllä siinä on ihailemista. Tässäkin Linden sinne vaan sivuun ja itse mies keskelle ja kiekko aivan nurkkaan. Ruotsi johtaa 6-1. Forsberg tekee toisen maalinsa turnauksessa. Eilen hän teki avausmaalin Ruotsin, mutta tässä 1-0 johdon Valko-Venäjää vastaan. Kymmenen minuuttia, 22 sekuntia otteluaikaa jäljellä ja kanadalaisten asema käy yhä tukalammaksi ajatellen illan toista peliä. McCain. Siinä käy McCabeillä, ei ollut yhtään vapaata pelikaveria, jolle olisi syöttänyt. Nyt tulee Ruotsin puolustukselle pieni harha. Nordström, numero 23 Ruotsin paidassa. Ja jälleen McCabeiltä pikku harha. Whitney antaa Blakeille. Blake tarjoaa kiekkoa Whitneylle. Salo mailoineen välissä ja nostaa sen sivuverkkoon. Pääsee laukaisemaan hyvin. Edessä on vain Emerson ja Häket, joka torjuu kiekon. Schelberin veto. Häket tiputtaa, saa hanskansa siihen päälle ja pelikatko. Ruotsalaiset saavat puristettua pelin. Tuo mahdollisuus oli Jovano. Nyt vihdoinkin kanadalaiset pääsevät pelaamaan. Ja jälleen Ruotsilla kaiken kaikkiaan, jos näitä kentällisiä analysoidaan, niin on erittäin harmoninen ja tasapainoinen ryhmittymä, jos ajatellaan kaikkia kentällisiä. Ruotsihan havittelee myös tähän välierävaiheeseen kovia NHL-apuja. Niklas Lidström on toivelistalla Detroitista ja Lidström hän oli myös olympiakisoissa mukana Ruotsin puolustuksessa. Tehokas Stanley Cupin voittaja vuodelta 1997. Samoin sitten hyökkäykseen 5 NHL-pelaajaahan, tai yleensä 5 pelaajaahan voidaan vielä ottaa, 5 uutta pelaajaa ottaa mukaan välierävaiheesta. Toki edelleenkin sama määrä, vain 23 pelaajaa saadaan kirjata pöytäkirjaan kuhunkin peliin, mutta uusia miehiä voidaan siis edelleenkin kirjoihin merkitä. 14 minuuttia pelattu ja siinä on Kanadan toinen maali aika lähellä. Linden pääsee ohjaamaan, kun Jelin antaa poikittaissyötön suoraan maalille. Sitten tulee vielä Primoon vetomaalin. Ja sitten alkaakin aika mylläkkä, kun siinä Hans Jonsson ottaa aika tiukasti Emersonin. Sieltä tulee heti kostoisku, oliko Kraton, joka yritti Hans Jonssonia ottaa takapäin. Ja siinä Ruotsi pääsee sitten karkaamaan kohti Häketin maalia. Häket kestää tämän hyökkäyksen. 15 minuuttia pelattu kolmatta erää, siitä aika vaarallisesti maalinsa edestä. Matias Ölund pistää kiekon keskialueelle, kun Kreton häntä ahdistelee. 6-1 Ruotsin johtolukemat. Jörgen Jönsson ottaa 2 kanalaispelaajaa hyvin pois ja on vielä päästä sitten Nordströmin syötöstä lyömään Ruotsin 7. maalin, mutta hukkaa juuri viime ja ratkaisevalla hetkellä kiekon, pääsee uudelleen kohti maalia. Ja Blake ottaa aika kovin tätä Färjestadin pelaajaa. Paitsio.
mainitut avut vielä Ruotsin joukkueeseen tulevat mukaan, niin kyllä aika vahvalla ryhmällä Ruotsi lähtee välieräpeleihin ja hakemaan tällä tavalla Ruotsin historian 7. jääkiekko maailmanmestaruutta. Tässä tätä kiekottelua, jossa Jörgen Jönsson ei aivan loppuun asti pääse viemään sitä Nordströmin syöttöä, joka tulee mailla. Uudelleen toisella laidalla on Jonsson. Jonssonin vetohäke torjuu. Forsberg tulee ottamaan kiekon Ruotsin maalin kulmalle, josta Salosen sysää sivuun. Sitten lähtee Dalén. Vieressä on Huusko. Rauhallisesti Dalén pistää kiekon päätyyn. Primo jo hieman turhautuu ja hakkaa Dalénia mailalla pari kertaa selkämykseen. Huusko ei saa kiekkoa. Hällä kertaa hyökkäyksen tuojana puolustaja James Patrick. Kälkärin miehen laukaisu, jonka Salo torjuu. Maalin takaa yritetään omia löytää. Ei löysi ja sitten... mailasta kasvoihinsa ja oli hiukan aikaa poissa pelistä. Taisi olla Itävalta-ottelussa, jossa mailat roiskivat sen verran korkealla, että Chemnerin silmän alapuolelle neulottiin 4-5 tikkiä. Hän oli yhden pelin pois turnauksesta, mutta ei ole päässyt aivan siihen vauhtiin, mitä esimerkiksi olympiakisoissa oli. Ylivoimalle kiekko jälleen Ruotsin toimesta maaliin. Forsberg näyttää mailla tekniikkaansa. Jälleen hän tulee sieltä maalin takaa. Ja Sämnön saa luistella vaihtoaitioon. Ruotsi on tehnyt vielä ylivoimamaalin 7-1. 6 maalin johto. Ja nyt Kanadan maaliero on -2. Ja siis Suomella -1 ennen illan viimeistä ottelua. Suomen ja Valko-Venäjän ottelua. Mutta voittohan siitä Suomen on otettava ja nyt se voitto riittäisi Suomelle välieräpaikkaan. Toinen maali Forsbergille. Nyt ajassa 58-18 ylivoimamaali Ruotsille. Ruotsi ottaa vakuuttavasti tässä voiton ja kun Turussa MM-kisojen viimevuotisessa alkulohkossa Ruotsi voitti Kanadan 7-2, niin aika lähellä nämä samat luvut ovat. Toivotaan, ettei Kanada nyt tätä toista maalia enää tee ja parantele tällä tavalla maalieroaan. Eli toistetaan nyt vielä se, että kun tässä lohkossa kaksi joukkuetta, tai mikäli kaksi joukkuetta päätyy samoihin pisteisiin, niin ensimmäisenä ratkaisee keskinäinen ottelu ja seuraavana sitten koko lohkon maaliero. Ja maaliero ilman muuta, en tässä mitään suuria koiruuksia ole nähtykään, ja jäähyt, jotka hän on puhaltanut, ne ovat olleet aivan oikeita tuomioita. Primo aloitukseen yhdessä Jörgen Jönssonin kanssa. 40 kiekkoa ylös, se karahtaa aina karille johonkin ruotsalaismailaan. Ei ole Primolla mailatekniikka riittänyt ohittamaan taitavia ruotsalaispelaajia. Nytkin Bergqvist tekee karvaustyötä ylimpänä miehenä. Linden, Jelina, Jelina on vastassa Hevelid. Jörgen Jönsson yrittää keskialueelle ja vielä 8 sekuntia otteluaikaa jäljellä. Ruotsalaiset pääsevät vielä hyökkäämään. Nordström kääntää kiekon itselleen. Mäkkei pantaa siinä vielä nyrkkiä, mutta otteluaika päättyy. 60 minuuttia on pelattu ja Ruotsi voittaa Kanadan puhtaasti 7-1. Kyllä Kanada antautui tässä suosiolla ensimmäisen erän jälkeen. Vielä ensimmäisessä erässä se oli maalin tappioasemalla asemassa, kun Mikael Renberg teki ensin Ruotsin 2 maalia avaus. Maalit 2-0, Jovanovski pääsi kaventamaan 1-2, mutta sen jälkeen Bergqvist, Kjellberg, Jönsson, Forsberg 2 kertaan lisäsivät Ruotsin maalisaldon ja 7-1 lukemilla Ruotsi voittaa tämän ottelun. Eli Kanada on nyt tehnyt ottelussa tai turnauksessa 10 maalia, päästänyt 12, eli sen maaliero on -2.
ja Ruotsilla. Ruotsillahan näitä maaleja nyt sitten on kaiken kaikkiaan ja 10 ja päästetty vain 2 ja Ruotsi ottaa puhtaalla pelillä tämän lohkon E-voiton 6 pinnaa. Mutta sehän ei mitenkään Suomen tilanteeseen vaikuta, vaan Suomella on nyt maaliero, kun on 3 tehtyä, 4 päästetty, -1, joten voitolla illan pelissä Valko-Venäjää vastaan Suomi menee välieriin. Kanadan paras pelaaja James Patrick tässä ottelussa. Puolustaja James Patrick, joka jo vuonna 1984 oli olympiakisoissa ja otti nuorten maailmanmestaruuden 82. Calgaryn ammattilainen NHL:stä on Kanadan paras pelaaja ottelussa. Ja Jörgen Jönsson, Ruotsin paras pelaaja, joten näissä tunnelmissa täältä Hallenstadionin sisältä tämä ottelu on päättynyt Ruotsin 7-1 voittoon. Vad kan du säga om denna lag? Ja, vad ska jag säga? Vi spelar bra idag, men jag vet inte riktigt vad Kanada höll på med. Det var en viktig match för Kanada och de beter sig konstigt till. Men jag är glad på det sättet vi spelar bra idag. Och du har otroligt backar det ser ut. Ja, idag spelar vi jättebra och vad ska man säga, det kan inte bli bättre. Du vet att ni hjälpte också Finland idag? Ja, det vet vi om också. Det är som det är som det är. Vi går in och spelar varje match som vi ska göra. Och på det sättet var det att vi hjälpte Finland. Så koko Suomi sanoo nyt sinulle, Tommi Salo. Kiitos oikein paljon. Tack så mycket. Tack.